Kaikki ovat oravan pyörässä eikä kukaan ehdi mitään. Katse on tässä päivässä ja huomisessa. Mutta tee unelmointiharjoitus, niin syntyy uutta. Kun porukka lentää 5 vuoden päähän aikakoneella ja kertoo, minkälaista siellä on, syntyy psykologinen ilmiö. Silmät kirkastuvat, johdon stressi vähenee, ei ole huolta toimeenpanosta. Jos tarkoituksena on löytää jotain uutta, jos on tilanne, jossa perustoiminta pitää saada parempaan kasvuun, tämä on vahva konsti. Jos ei unelmoi, ei synny uutta. Samaan pyrittiin viemällä strategiapäivät reissulle jonnekin kauas, missä saa uusia vaikutteita. Ja hyvä niin. Ja sen lisäksi voi unelmointiharjoituksen tehdä nopeasti nettikokouksena jo tänään.